No niin, nyt meikäläinen tuli linjoille. Tulin tähän taas linjoille. Joo, nyt meillä olisi testissä. Mä avasin tän jo. Mä vähän tätä maistelin tossa äsken ja kattokaas mitä tää on tämmöstä. Omituista. Tää on ihan omituinen. En oo tällaista nähnykkään. Kattokaa mitä se on. Mitähän hittoa tää on? Ei hitto. Ihan hirveän makusta. Rohisee vaan hampaissa jotenkuten. Hyi saamari, ihan kuin jotain saavutin siemeniä ja mitä kaikkea. Hyi hitto. En mä oo tämmöstä edes nähnykkään ja syönyt. Hyi saa. Hitto, onks tää edes syötävää? Uhhuu, ja vielä kerran uhhuu. Kyllä on kyllä jäätävän näköistä, en oo tämmöistä tavannutkaan. Ei tää ihan taatelia on, mutta voin kyllä sanoa, että kyllä jää meikäläiseltä syömättä tämmönen. Blueberries blue. Onks tää mustikka joku juttu? Hyi hitto, kyllä on niinku nää fitness-tuotteet, niin ei ole meikäläistä varten. En tiedä kenen maha kestää tällaisia tuotteita, sanonpahan mä vaan. Mutta mitä mä nyt antaisin tällaiselle tuotteelle nuo arvosanan? Mä en oo tällaista tavannut aikaisemmin, en oo maistanut tällaista. Näitä ei ole tarkoitettu ihan karkkimaisteluun syödä, kun nää on tämmösiä fittisyyttä, kun pitäisi heilata ja liikkua, niin sitten nää vois ottaa proteiinin tämmösiä juttuja. Mutta kun mä en tällaisia syö, niin näitä täytyy testaa ilman mitään liikuntaa. Niin. Kyllä jää syömättä. Sanon 0/5. Hyi hitto. Kaikkee paskaa ne tunkee noihin fitnesspatukoihin. Tai tommosia fitnesspatukoita, mitä onkaan, niin kaikkee paskaa ne tunkee. Niin, hyi hitto. Ei voi mitään. Pahoitteluni. Ei oo meikäläistä varten. Maistuisko sinulle tämmöinen epämääräinen karkki, tämmönen joku patukka? Maistuisko sulle tämmönen epämääräinen? Voit vähän katsoa pitkätä, hyi hitto, mitä tässä on. Mutta tämmönen tää on. Ja tuotteen nimi on siinä. Ei ainakaan heti miellytä tää. Ja maku vaan nohisee vaan hampaansa, kun tätä syö. Hyi hitto. Voin sanoa, että oli kyllä viimeinen kerta, kun mä tämmösiä syön. En kyllä tuosta. Kiitos nyt lahjoituksesta tällaisesta, mutta ei mennyt sitten meikäläisen napaa. Tämmöiset tuotteet. Tai tässä nyt sen kummempaa, niin tämmönen oli tällainen testi tällä kertaa. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Olipas epämääräistä patukkaa. Näihin kuvia tunnelmiin täältä tähän.